matka kuume iskee, eipä lentää hännänpää. Niin se on. Taas kevään tulle tielle veri vetää käpälää. Näin se on. Näin matka-auton hankki, tuo Eno Elmeri. On täynnä meidän tankki. Ja emässä reppuni siis matkaan, hoi. Näin karvakuono matkalaulu soi. Kuningas kumpureitten saa. Kun matkaan varaa aikaa ehtii nähdä maisemaa. Juu, mukavaa. Löytää kaikenlaista mukavalta haisevaa. Ihanaa. Hei Ransu kartta auki ja alat tutkia. Oo tarkkana kun hauki, jos tulee putkia. Eiku putkia. Siis matkaan, hoi. Näin karvakuono matkalaulu soi. No nyt me tulemme saaristoon. Saaristoon? Joo, saaristo. Sirkka, muistatko vielä rantaan, santaan, kesällä kerran? Onks tää nyt sitten se saaristo vai? Joo, meinaa. Yksi saari meressä on. Yksi saari, mutta kun on monta saarta, niin sitten se on se saaristo. Joo, siis saaristo. Risto saa. Sapuskaa. Täällä on rakennettu paljon siltoja, mutta on yksi lossikin vielä. Niin se on semmonen lautta, joka vie yli ton veden. Aivan oikein niin, ja kohta se nähdään. Kyllähän sillat on komeita ja niitä pitkin pääsee nopeasti, mutta kyllä maisema menee kyllä ruman näköiseksi. Niin. Kalliot rikotaan ja soraharjut. Katsokaa nyt ympärillenne. Onkos tämä nyt sitten se Kustavi? Kyllä tää minun tietääkseni Kustavi on. On. Tää paikka on saanut nimen itseltään kuningas Kustaa kolmannelta 200 vuotta sitten. Hei, eikö se Kustaa kolmas perustanut Tampereenkin? Perusti se. Tätä tietä, mitä me nyt ajamme, tätä sanotaan kuninkaan tieksi, kun toinen kuningas Kustaa Vaasa kulki tätä tietä joskus. Niin kuninkaallista, että. Täällä on semmoset kuin Jeremiaan luolat. Mitä?
Onks te jotakin sellaista syötävää vai? No ei varmasti. Ne Jeremian luolat, ne on semmosia onkaloita kallion sisässä. Voi kulkee maan alla itsensä ihan vaikka väsyksiin. Mutta semmosissa niin ennen ihan asuttiin. Voi. Eikö siellä ollut kamalan pimeä? Automme jätämme tähän ja minä vähän kerron. Niin varmaan kerrokin. On aina ovet seljällään noilla kaharella. Hei, no Eno, kerro nyt joku semmonen jättiläisjuttu. Eiks ne luolat ja semmoset onkalot ja semmoset, ne on semmosen jättiläisen tekemiä? No niin, vanhat tarinat ainakin kertovat. Kerrotaan, että jättiläiset ovat nosteskelleet mahtavia kivejärkäleitä mieleisilleen paikoille. Joo, niin kuin semmoista palikkaleikkiä. Tai niin kuin hiekkalaatikolla. Tai vaikkapa pojat Pispalassa. Näihin tämmöisiin luoliin liittyy tarina semmosesta Jeremias-nimisestä luotsista. Kertomuksia on monenlaisia. No kerro nyt yksi ensin. Te näette nuo valtavan suuret kivet ja niiden alla olevat luolien suut. Juu, on kivet ja suut on. No se Jeremias luotsi se. Oi, hei, Eno, hei, eikö se luotsi? Se on semmonen mies, joka tuntee vesireitit ja auttaa laivoja, ettei ne ajas kivelle. Juuri niin. No tämä Jeremias luotsi nosteskeli tarinan mukaan nämä kivejärkäleet tuolta merestä niin, että tänne pääsi sitten saariston läpi isollakin laivalla. Mutta sitten kun tuli sota ja viholliset yrittivät tänne sotalaivoillaan, niin Jeremias paiskoi kivet mereen, nämä järkäleet. No sitten taas kun tuli rauha, niin sitten se Jeremias nosteli kivet sieltä merestä tänne mäelle takaisin. No, oli sillä aika paljon hommaa. Kyllä oli mahdottoman vahva mieskin. Se oli varmaan jättiläinen. Hei, Riku, mikäs sinun nyt on? Kuule Riku, mitä sä tuijotat oikein? Riku! Katsokaas kaveri. Kuulkaas ollut vahva jättiläinen. Varmaan syönyt puuronsa mukisematta joka aamu. Mitäs sinä Riku nyt oikein puhut? Missä se semmonen jättiläinen on? Minä mitään näe. Pelkkiä kiviä vaan. No, katsokaas nyt. Kuulkaas se. Kannattelee tuota kalliota. Ettei vaan paiskaa järkälettä mereen. Pitäiskös väistää? Rikulla on niin nälkä, että näkö haittaa. Minä en kyllä näe mitään.
edes nälkää. On se suunnattoman suuri jättiläinen. Riku kuvittelee. Minä näin sen Jeremiaan. Joskus voi nähdä asioita, joita ei olekaan, kun oikein pinnistää mielikuvitustaan ja varsinkin kun vielä uskoo vahvasti. Niin, taikka kun oikein pelkää, kun on niin peloissaan, että ihan tärisee. Minä en kukaan pelkää mitään. En edes jättiläistä. Mennään nyt pois sitten, jos näin on. Mutta minä en kyllä pelkää. Jos vähän vilkasta luoliin. Taitaa olla jo kiire. Se on niin mahdottoman kiire, että ehditään nähdä vähän muutakin kuin noita kiviä. No älä pelkää, Riku, kuule, jättiläiset on kaikki kuollut. Tuut nyt vaan. Jännittävän näköisiä kolosia tähän. Kauheeta se. Hei, hyppää tosta toiselle kivelle. Älä pelottele, Eno. Pelottele, Rikuhan on muutenkin jo ihan hyytelönä koko ajan. Kalliolle, kukkulalle, rakennan minä majani. Kalliolle, kukkulalle, rakenna minä majani. Ja tule, tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Tule, tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Niin. Jättiläiset on kuolleet, mutta tarinat elävät. Ei tää elämä olisi mitään minun mielestäni ainakaan, ellei olisi noita tarinoita ja satuja. Kerrotkos vielä, Eno, yhden semmoisen jättiläisjutun? No minä voisin kertoa semmoisen jutun, kun jättiläinen käveli läpi Suomen ja sillä oli ankaran kova nälkä. Suolet mourosivat ja... Kuka se oli ihan sama täällä, kuka? Ihan sama täällä, kuka? No se jättiläinen näki sitten maassa mustikoita ja aina kun se näki ison mättään, niin jättiläinen kouraisi kämmenellisen mustikoita. Mutta jättiläinen kun oli, niin aina tuli mukana valtava kourallinen maata. No jättiläinen huomasi, että syntyi kuoppa ja siihen alkoi tulla vettä.
No ei mennyt aikaakaan, kun siihen veteen ilmestyi sitten tietysti kaloja. Ja jättiläinen huomasi, että onpas hyvää syötävää nuo kalat. No näin jättiläinen taivaansi sitten halki Suomen ja tällä tavalla syntyi 10 000 kalaisia järviä. Niin, Suomi on 10 000 järvien maa. Niin ja sitten on vielä tätä merta. Kyllä meidän kelpaa. Kun sais elää oikein vanhaksi, että näkis kaikki. Mutta kyllä kuulkaa se muuten oli vahva jättiläinen. Nosti kallioita kun tyhjää vaan. Kyllä täällä on muuten ihmeellistä. Mm.